Hyvää iltaa, Kouvola! Tervetuloa Kouvolan torille. Kouvolan KK:n kauden 2013-2014 Mestiksen mestaruusjuhlaan! Aika hiljaiset aplodit lähti tähän kohtaan. Tulisiko vähän kovempaa? Tuolla hallissahan harjoiteltiin se semmoista. Kuka voitti? Kuka voitti? Kyllä. Onks muuten kuudennen kenttäpelaajan kapo-osastoa missä? Onhan tässä heti lähellä. Teppo, tuuppa tänne näin. KK tosiaan ei ole pelkästään joukkue. Eräs tärkeä osa. KK on kuudes kenttäpelaaja ja täällä edustajana Teppo. Ja nyt on nimittäin se hetki, kun katsotaan missä kaikkialla on jengi. Nimittäin Teppo, se on nyt laulun aika. Jaa, en ole kyllä yhtään valmistautunut. Ei se mitään, kuvittelet, että olet jäähallissa siellä päätykatsomossa. Tilanne on se, että KK:ta pitää kannustaa. Mestaruus on just tulossa. Paitsi vaatii jäähallissa, ei ole näin paljon porukkaa. Fani päädys. Ei mitään, katsotaan lähteekö ääntä. On vai? Yksi joukkue! Juuri tällä asenteella me ollaan tänään liikenteessä. Tässä kaupungissa on surkuteltu ihan riittävästi. Nyt on aika juhlia. Mutta otetaan tässä kohtaa, kuinka moni oli tuolla jäähallissa katsomassa, kun KK voitti mestismestaruuden? Siinähän tehtiin jonkunlainen uusi yleisöennätyskin, nimittäin Mestiksen sellainen. Ihan ei hallin ennätykseen päästy, jäätiin parisataa vaille. Ja itse asiassa musta vähän näyttää siltä, en tiedä ihan täysin virallisia tilastoja, mutta mä luulen, että me ollaan tehty myös Kouvolan torin yleisöennätys. Joo, mä luulen, että tässä kohtaa antakaa aplodit itsellenne. Hieno ilma sattu näille mestaruusjuhlille. Hienoa, että olette kaikki täällä. Ei muuta kuin aloitetaan maalivahdeista. Numero 31, Kristian Järvinen! Numero 35, KK on taistelutahdon itseluottamuksen ruumillistuma, Mikko Rövä! Ja sitten puolustaja, numero 4, number 4, Connor Hardava! Numero 7, Jesse Jyrkkiö! Numero 25, Tuukka Laakso! Numero 22, pelottavan näköinen, mutta lempeä sydäminen järkele, Pauli Levokari! Numero 52, Niko Lehto! Numero 53, Marlo Koponen! Viisikymmentä kuusi on Lasse Lappalainen! Ja numero 77, Jarno Lippojoki! Ja sitten mennään hyökkäjäosastolle 9, Timo-Pekka Heikkinen! Numero 11, Aatu Hämäläinen! Numero 15, Teemu Talperi! Numerolla 16, Henri Tuominen! Luulen, että tässä kohtaa tori räjähtää. Numero 17, Tomi Peltonen! Numero
19, Jussi Nättinen! Numerolla 20, Jesse Koskinen! Numero 23, Antti Mäkilä! Numero 27, Jan-Mikael Juutilainen! Numero 51, Mikko Virtanen! Numero 71, Niklas Siren! Numerolla 76, Santtu Huhtala! Numerolla 78, Mikael Kuronen! Ja yleisen numerolla 87, Joona 3-0 tyhjään maaliin Karevaara! Numerolla 92, Jere Espo! Ja nyt hyvä yleisö, käsiä yhteen ja ääntä torille! Numero 30, KK-kapteeni Jari Kauppila! Ja samalla sieltä tulee lauteille myös poika! Jätetään poika vähäksi aikaa siihen sille varovasti maahan ja sitten otetaan vähän noita toimihenkilöitä. Ei enempää eikä vähempää, vaan KK:n päävalmentaja Juha Juujärvi. Valmentaja Jarno Kultanen. Maalivahtivalmentaja Petri Levänen. Fysiikkavalmentaja Antti Järvinen. Joukkueen hieroja Teemu Valtonen paikalla, mutta joukkuejohtaja Risto Silvennoinenpa onkin. Illan ensimmäinen ilmaveivi on siis nähty. Kyllä, harjoiteltu sisääntuloa. Kokon huoltajat Kari Lindqvist, Martti Saarinen, Aku Mattilainen ja Mika Kujala. Ja sitten vielä toiminnanjohtaja Sakari Välimaa! Tämmönen jengi meillä nyt täällä olisi. Pitäisikö me ottaa ensimmäiseksi toi kapteeni Kauppila tänne vähän hiilostettavaksi? Sulla meni hokkarit naulaan vielä siinä sitten pelin päätteeksi. No joo, että pitkä on ollut matka ja eihän sitä vielä ole edes tajunnut. Tää on mennyt tässä humus 3 päivää nyt. Täytyy sanoa, että toi pokaali ei ole koskaan ollut näin hyvässä kunnossa toihin 3 päivää. Mä en tiedä, kuka ton on fiksannut, mutta... iso kiitos! Mä kuulin, että äiti ja isä on täällä jossain. Ne on tän mahdollistanut. Sitten on perhe, mikä on niinku ihan huikee ollut. Ja tukenut niinku 20 vuotta mun uraa tässä ja ollut mukana joka päivä. Ja
Lapset pitäisi olla jossain, Pinia ja Luka. Aivan mahtavaa. Niistä saa aina energiaa. Ja mä en tiedä, voisiko olla hienompaa lopettaa kuin tähän näihin. Ja iso kiitos tälle joukkueelle! Näin siis kapteeni Jari Kauppila. Iso kiitos Jari Kauppila. Ja eräs erittäin tärkeä henkilö tuossa maanantain pelissä oli pelaaja numerolla 35. Mies, joka oli päättänyt, että KK voittaa tänään. Luultavasti oli myös päättänyt, että hän ei päästä yhtään maalia. Yleisö Mikko Rämö! Kerro Mikko, kun aina puhutaan, että ihminen on onnellisimmillaan silloin, kun hän tavoittelee unelmaansa, on juuri lähellä ja saavuttaa sen, niin oliko se sulla maanantaina näin, että oliko hienoin hetki silloin, kun tämä oli, ottelu oli jo päättynyt, vai oliko ehkä jo ottelun aikana se hienoin hetki? No, täytyy kyllä myöntää, että siinä vaiheessa, kun toi Kanevaara pääsi siinä polkaseen sitä keskeltä, niin kyllä siinä vaiheessa pian puhallus kävi jo mutta sitten siinä vaiheessa ruvettiin jotain vähän muun valkkeriin, kun ne sekunnit oli, taisi olla kaksi jäljellä, niin kyllä se sitten sanotaan, sitten se lähti käsistä. Kauppila kiitti perhettä ja yleensä muuta. Ketä sä haluaisit kiittää? Täällä on tosiaan aika paljon porukkaa paikalla. No mä saan kättelys siinä semmoisen, että nyt on yksi poika käsissä ja toivottavasti terve poika on tulossa muutaman viikon päästä lisää. Ja ei tässä voi muuta kiittää kuin perhettä ja sitten tätä hienoa, mitä tässä mun ympärillä on. Noiden jätkien kanssa tehty aika pitkiä päiviä ja palavereita ja sitten ennen kaikkea tää porukka, mikä tässä lavan taas siellä puolella on, mikä kannustus, tuki niiden heikkojenkin hetkellä, niin sielt se vaan se laulu kuului, niin iso kumarrus myös teille. Mikko Rämä, hyvät näyttä herra. Ja otetaan vielä yksi pelaaja tuolta rivistä, nimittäin playoffsien arvokkaimmaksi pelaajaksi valittiin Tomi Peltonen. Miltä se tommonen titteli tuntuu? No kyllä se tietysti hyvältä tuntuu, että se kertoo, että jotain asioita on ollut oikein, mutta ilman hyvää joukkuetta ja hyviä joukkuekavereita, niin ei sekään olisi ikinä mahdollista. Niin, tässä on nyt sitten se hetki, kun voi kiitellä ja kaikkea muuta. Tuolla on muiltakin kiitoksia tullut. Minkälaisia kiitoksia sulla lähtee? Isoimmat kiitokset näille äijille, ketkä tässä takana seisoo. Että ihan uskomaton kausi on ollut, uskomaton matka. Ja tämä on itselle ensimmäinen mestaruus, niin kuin monelle muullekin tässä takana. Ja isoin kiitos kuuluu niille. Ja kiitos kaikille faneille ja kouvolalaisille, ketkä on elänyt meidän kanssa mukana tätä mestaruutta. Ja tätä kautta. Kiitos. Näin siis Tomi Peltonen. Tosiaan täällä on paljon pelaajia paikalla, jotka on eläneet jo muutaman kauden tätä KK-meininkiä. Meillä on myös yksi herra, joka on ollut tässä samassa hommassa mukana. Ei pelaajana, vaan valmentajana. Nousujohteesta tietä mestaruuteen asti. Hyvät naiset ja herrat, Juha Juujärvi! Sä voisit nyt tässä summata tämän kauden. No se oli ihan helppo kysymys tähän alkuun, mutta että vaikeuksien kautta voittoon, se on ehkä niin kuin se kuvaavi juttu ja hieno matka tuossa, kaikkea on koettu matkan varrella ja menty pykälä pykälältä eteenpäin. Ja jos viime vuosi oli raskas niin kuin henkisesti itselle, joukko oli rikkonainen ja hajanainen tietyltä osia, meni pitkään, niin kun saatiin sen pelikään loksahtaan kohdalle. Ja huikeita pelejä välierissä, välierävoitto Tutoa vastaan, 4-0 noustaan 6-4, että kyllähän silloinkin tapahtui paljon isoja asioita, mutta kyllä tämä vuosi kuitenkin kaikkinensa on valmentajalla ollut paljon helpompi. Et johtavat pelaajat, loistava tuommoinen urheilullinen joukkue, kova tekemään hommia, valmennustiimi sama koko ajan tuossa, näkyy varmaan pelaajille, että coachit vetää hyvällä hengellä, niin kuin hyvä yhteistyö heidän välillä ja totta kai sitten toimitusjohtaja ja seuratjohtokin on ollut mun tukena siinä, että on saanut rauhassa tehdä tätä omaa hommaa. Ja niin kuin tässä kiiteltiin paljon myös
teitä kouvolalaisia faneja, niin kyllä mä haluan kiittää kanssa, että siellä on tehty silläkin puolella paljon asioita, mitkä me mahdollistetaan menestyksen. Eli isoa yhteistyötä. No kerro vielä, mikä sulla oli maanantaina hienoin hetki? Valmentajalla tietysti tulee aika, se pitää tehdä se ehkä tärkein työ jo ennen peliä, että en mä sano, oliko se hieno hetki, mutta loksahti kohilleen, että me teemme sen tänään, oli meidän teemapeli ja tiesikö sen laittoi taululle, että tänään tämä tulee toteutua. Ja sitten kun ensimmäinen maali tuli, se on aina tärkeä, meillä oli vähän maalintajan kanssa vaikeuksia, niin kyllä mä siitä sain aika paljon uskoa, että tämä hoituu. Ja kun näki Miko ilmeen, että se ei tänään aio kiekkoa maaliin päästä ja jätkät blokkas laukauksia loistavasti, niin kyllä se siinä sitten oikeastaan viimeisen 4-5 minuutin aikana niin tuntui jo vähän liiankin varmalta, vaikka kaksi maalia vaan oli eroa. Että kyllä se hieno hetki varmaan oli se, kun päästiin sitten. Kake kävi hakemaan kannun ja tiedettiin, että ei vie kukaan enää meiltä pois. Ja kopissa tietysti iso hetki, oltiin kimpassa siellä ja kuultiin tuo Kakeen lopettaminen ja näin tunteikas hetki siinä, että paljon huikeita tapahtumia. Kiitoksia Juha Juujärvi. Sen verran tuossa haluan kans kiittää, että itse olen Lahdesta asti kulkenut täällä valmentamassa ja se on ollut ainut vaihtoehto, koska vaimo on taas mennyt Tampereelle töihin ja vaimon vanhemmat asuu Lahdessa ja he on ollut täällä tänäänkin tosi iso tuki. Muuten ei olisi ollut mitään mahdollista tätä työtä tehdä sillä antaumuksella, mitä on menty kuitenkin 24 tuntia vuorokaudessa melkein koko ajan. Että kiitos teille ja kiitos omille vanhemmille. Niin hienoa, saatiin tämä kitti. Ja otetaan sitten vielä toinenkin valmentaja eli Jarno Kultanen tänne. Täällä kovasti on kyselty, että pitäisikö tänään vetää karaokea. Annetaan olla nyt tällä kertaa. Sellainen juttuhan tässä pitää kysyä, että nyt on edessä siirtyminen sieltä Kaukalon laidalta toimistoon, eli urheilutoimen johtaja on uusi titteli ensi vuodesta alkaen sulla tuolla KK-toimistossa. Minkälaisin mielin? No tietysti, aika paljonhan se on samaa hammaa, mitä tässä on tehty niin kuin tämän valmentamisen ohella. Mutta ei ole hirveästi kerennyt miettimään, että ollaan vetty kyllä niin kuin kaikki fokus tässä hetkessä ja haluttiin voittaa tämä mestaruus. Tuossa mietittiin monta kertaa talven aikana, että jos ukot vaihtuu tässä coachien kopissa, niin lähdetään ainakin mestareina. Ja se toteutuu ja se on mahtavaa. No kun tässä ollaan menty näihin huippuhetkiin, niin mikä se sulla oli se hetki silloin maanantai-iltana, milloin se iski sinne tajuntaan, että nyt tää on totta? Joo, kyllä siinä tietysti kun ne viimeiset hetket siitä pelistä meni, niin ei oikein tiennyt, että milloin tässä voi niinku päästä irti ja että onks tää nyt varma. Ja 3-0 niin pikkasen Jupen kanssa siinä katseet kohtes ja vähän ehkä saattoi hymy käymään huulilla, mutta oli kuitenkin sitä kellossa niin paljon vielä aikaa, että ne oli kyllä pitkiä sekunteja siinä vaiheessa. Mutta sanotaan nyt tiistai aamuna, kun sai silmät kotona auki ja otti tuon päivän lehen, niin siinä vaiheessa, niin vaikka oli ehkä vähän väsynyt muutenkin, niin ilon kyynelet tuli silmiin, kun aukas sen lehen ja näki ne kuvat ja tarinat sieltä. Niin hienoa, että saatiin tämmönen elämys. Näin, sitten on vielä niiden kiitosten paikka, Jarno Kultanen. No mä haluan tietysti kiittää tätä koululaista jääkiekkoyhteisöä ja on siitä onnellinen, että saan kasvattiseurassa tehdä töitä, niin mikä sen hienompaa. Mä oon aina kun pelasin muualla Suomessa ulkomailla, niin olin aina helvetin kateellinen jätkille, ketkä saa kotikaupungissa pelata liigakiekkoa. Ja itse joutuu olemaan niin aina muukalaisena elämään siellä sitten niin missä milloinkin. Niin se, että saa nyt tehdä tässä seurassa Kouvolassa töitä ja ehkäpä jopa korkeammalla sarjatasolla tuossa tulevaisuudessa, niin siitä pitää olla tosi kiitollinen. Näin, kiitoksia Jarno Kultanen. Ja tämä koko menestyshän ei
onnistu ihan pelkästään sillä, että kokolaiset tekevät kovasti töitä. Se vaatii myös aika paljon erilaisia yhteistyökumppaneita ja yksi KK:n tärkeimpiä yhteistyökumppaneita on tietenkin Kouvolan kaupunki. Ja seuraavaksi kuullaan Kouvolan kaupungin edustajan puheenvuoro. Annetaan valtaiset aplodit, hyvät naiset ja herrat. Kouvolan kaupunginjohtaja Lauri Lamminmäki, tervetuloa! No niin, todellakin mä olen ylpeä, kun mä voin olla täällä tämän joukon kanssa. Ja todella hieno nähdä näin paljon kouvolalaisia ja hyvällä mielellä paikalla. Mä olen todella iso ilo omasta ja koko kaupungin puolesta niin onnitella pelaajia, valmentajia, kaikkia tukijoukkoja, talkoolaisia, kaikkia niitä ihmisiä, jotka on tehnyt tämän juhlan tänään mahdolliseksi. Siitä varmaan vielä kaikille aplodit yhden kerran. Se, että täällä tänään voidaan juhlia, niin se on tietysti edellyttänyt todella kovaa työtä, määrätietoista työtä. Se on edellyttänyt sitä pelaajilta, valmentajilta, monilta muilta. Ja sen työn lisäksi niin on pitänyt uskoa itseensä. On pitänyt olla pelillisesti ja osaamisen osalta timmissä kunnosta. Ja kaikki niin kuin palikat kohdalla, jotta se menestys sieltä tulee. Ja nyt se on tullut ja todellakin hieno juhlia. Maanantaina, kun se viimeinen peli tuli pakettiin, niin istuttiin tuo kaupunginhallituksen kokouksessa hovioikeuden talossa. Ja täytyy sanoa, että oli vähän rauhaton kokous, kun niillä on niitä älypuhelimia. Ja kun mä menin sitten illalla kotiin, niin sain kollegaltani Mikkelin kaupunginjohtajalta Kimmo Mikanderilta tekstiviesti. Ja Kimmo onnitteli ja sanoi, että oli tosi hieno peli, mahtava tunnelma ja parempi voitti. Ja se on savolaisilta paljon sanottu. Se ei todellakaan, tämä ei ollut ainut peli, mitä me käydään savolaisten kanssa, mutta hyvä, kun tulee joku voitto kotiin. Mutta kaupungin puolesta tämä on myöskin todella iso juttu. Se henki, mitä nämä pelit on luonut, niin se on jotain sellaista, mitä me toivottaisiin vähän enemmänkin tähän kaupunkiin. Sellaista positiivista tahtotilaa ja tekemistä. Poikien peli. Mä en tiedä, onko tänään on ollut ihan esimerkillistä ja eilen, mutta kuitenkin kaiken kaikkiaan niin se tekeminen niin se on hyvä esimerkki kaikille meille, ennen kaikkea nuorille, lapsille ja niille, jotka kaipaa sitä oikeaa tekemistä. Mut se on myöskin hyvä esimerkki siitä, että kun uskoo itseensä ja tekemiseensä, niin sitten voi myöskin onnistua. Ja joskus tuntuu täällä Kymenlaaksossa, että sitä henkeä pitäisi olla vähän muillakin. Kouvola on aika ihmeellinen kaupunki, ihmeen hieno kaupunki. Meillä on nyt varmaan vuoden päästä 4 mestaruustason, siis SM-tason joukkuetta pelaamassa. Ja se on kova juttu, se on itse asiassa varmaan tässä maassa niin todella huippusuoritus. Ja kyllä tämä kaupunki on Suomen urheilukaupunki, millä hyvänsä mittarilla mitataan. Minulle ei ole muuten koskaan tässä kaupungissa näin paljon taputettu. Mutta vielä muutama sana tulevaisuudesta. Musta on todella hieno, kun mä luin noita haastatteluja lehdestä, niin tämä tapa, jolla pojat katsoo tulevaisuuteen ja joukkue katsoo tulevaisuuteen. Kellekään ei jää epäselväksi se, että mikä se tavoite on. Ja ensi vuonna ei huilata tai ensi pelikaudella ei huilata, vaan pikemminkin vahvistetaan sitä pelillistä ja ehkä taloudellistakin pohjaa sitten sitä tulevaa liigakautta varten. Sehän se oli se tavoite. Ja se on varmaan hyvä juttu, koska viime kädessä se pelillinen menestys kuitenkin sit luo ne taloudellisetkin edellytykset, joilla tätä hommaa
sitten tulevaisuudessa tehdä. Mutta se on iso projekti ja varmasti siinä kaivataan monia yhteistyökumppaneita ja omasta puolestani uskallan tämän joukon edessä luvata, että kaupunki tekee varmasti parhaansa omalta osaltaan, jotta se unelma myöskin toteutuu. Kiitoksia. Kiitoksia kaupunginjohtaja Lauri Lamminmäki. Ja yksi puhuja, sit mä lupaan, että mennään viihteeseen. Yksi puhuja otetaan vielä lavalle. Hän on KK:n hallituksen puheenjohtaja Jouni Frimudik. Morjesta kaikille. On tosi hienoa, että te tuli näin paljon paikalle. Ja täällä on vanhoja ystäviä, uusia ystäviä, tässä jääkiekko-uran aikaisia tuttavia. Ja ei monta autoa kasvua enää ole, sen verran pitkään ollut mukana. Tämä oli meille kova juttu. Se oli ensimmäinen voitto 27 vuoteen ja se, miten se on tullut. Se, miten se on tullut, niin se on tarkoittaa, että me ollaan 8 vuotta. Mä aloitin silloin projektin ja lähdettiin siitä hakemaan, rakentaa seuraa organisaatioa ja toimintaa. Ja katsottiin huonot asiat, hyvät asiat ja sieltä ruvettiin pinoa juttuja kohdalle. Ja noin, ja se on pitkäjänteistä työtä ja tavoitteet oli aikaisemmin jo ehkä saavuttaa jotain suurempaa, mutta kuitenkin 4 vuotta mitaliottelussa. Kaiken kaikkiaan on jo hyvä juttu ja mestaruus tähän päivään ja, tai tähän kauteen, niin se on aivan loistavaa. Ja siitä haluan kiittää ennen kaikkea yleisöä, kaikkia kannattajia, yhteistyökumppaneita, talkooväkeä ja etenkin joukkuetta. Ja joukkueen taustahenkilöitä, jotka tässä esiteltiin ja lueteltiin, niin kaikille teille iso kiitos tästä kaudesta. Jokainen miettii tulevaa ja omalta osaltaan, että mitä seuraavaksi, niin seuraavaksi pelataan mestiskaus, se on ihan varma. Ja jos kaikki menee niin kuin asiat on sovittu, niin liikaa pelataan vuoden päästä. Ja se vielä, mikä ihmisiä askarruttaa paljon, että onko meidän varaa ja rahaa, niin se on vähän niin kuin perheessäkin, kun sulla on tietyt kulut ja menot ja niin sen mukaan eletään ja me pystytään elämään liigassa ja pelaa liigakiekkoa Kouvolassa. Ja se mikä on ollut mun mielestä erittäin kova juttu on ollut nämä muutamat viime vuodet, niin se että Kouvola kiinnostaa yleensä myös alueen ulkopuolelta, niin me ollaan saatu kovia sopimuksia Kouvolan alueen ulkopuolelta ja liigan myötä ja mestaruuden myötä ja niitä on tulossa myös lisää. Ja siitä kiitos uusille yhteistyökumppaneille. Ja ehkä tälleen loppuvedoksi niin mä haluan vielä kerran kiittää, kumartaa yleisöille, kumppaneille ja kaikille, jotka on ollut mukana tukemassa tätä KK-toimintaa. Kiitos paljon. Näin siis puheenjohtaja Jouni Frimudik. Ja nyt on sitten aika varmaan vähän nostella sitä poikaa ja näyttäytyä tuolle yleisölle hyvä joukkue. Mites te olette juhlinut?
my sentence, but committed no crime. And bad mistakes, I made a few. Iso kiitos tälle joukkoon. Ja iso kiitos kannattajille! Hyvät naiset ja herrat, KK 2013-2014! Mestiksen mestari! Olis jollain sit hiustenleikkaaja. Mallia 13-14 Mestiksen mestarit! Ei ole tällaista tunnelmaa Kouvolan torilla varmaan ikinä nähty. Hienoa meininkiä. Kysytään vielä yleisöltä pari kertaa.
Kuka voitti? Ja sitten kaikki huutaa, kuka voitti? Hyvä yleisö, aina kun lätkässä Suomessa jotain voitetaan, niin meillä on täällä tiettyjä tyyppejä paikalla. Ota vielä kerran, kuka voittaa? Pelaajien pyynnöstä yhden kerran, nyt siellä myös takana, kaikki mukana. Niin paljon kuin kouvolalaisista ikinä ääntä lähtee. Kuka voitti? Ja meillä on vielä esilaulaja täällä paikalla, eli ennen kuin laitetaan meidän maksettu esiintyjä, niin kuunnellaan vähän mitä nyt tapahtuu. Nyt ei tapahdu mitään muuta, mutta kaikki varmaan osaa laulaa tän laulu. On vain yksi joukkue! Ja niin kuin olen äsken sanomassa, niin aina kun Suomessa lätkässä jotain merkityksellistä voitetaan, niin tietty artisti, joka pyydetään paikalle, hän on tulossa lavalle. Hänen musiikit hoitaa tänään KK:n oma musiikkimestari DJ Tiko. Ja nyt, hyvät naiset ja herrat, käsiä yhteen, Paju! Ja hei, löytyyhän ne KK:n girlsitkin, käsiä yhteen! Päin nyt havuja perkelee. Pitkä matka ja pienet askeleet. Sisko veljet, havuja perkelee. Come on! No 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 hyvin ehditään. Yhden nopeat ei sen enempää. Pitkä matka ja pienet askeleet. Siksi eteenpäin nyt havuja perkeleet. Ei kuulu! Pitkä matka ja pienet askeleet. Siskot veljet havuja perkeleet. Hei! No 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 mitä äidin sai? No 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 juuri näin. Tikolla aina keikolla ollut semmonen viimeksi
Tossa, no Tiko ei tainnut olla viime juhannuksena Kalajoella, mutta oltiin Kalajoelle festareille ja mä sanoin, että tää on paras alkometri ikinä. Kyllä, kyllä. Näin se menee. Saat mikkiä. Hei, oikeesti. Tää ei oo perkele ihan arkipäivää. Nyt kaikki nauttii tästä voitosta. Kuka voittaa? KK! Kuka voittaa? KK! Kuka voittaa? KK! Näin, vielä pääset mikin varteen noilla meriteillä. Seuraavaksi on uutta musiikkia Pojulta. Kesäbiisi tulossa tuossa ensi kuussa. Ja itse asiassa tässä tarinassa kerrotaan työttömyydestä. Mä luulen, että KK pisti pari joukkuetta tuossa ennen aikaisille kesälomille. Ja puhutaan Normipäivä Nurmikolla on tämän biisin nimi. Ja lähetetään nyt sinne rehdisti. Sinne Kajaaniin ja Mikkeliin ja ketä näitä nyt teidän varsilla oli, ketä te pudotitte. Jokipojat vielä, heillä on ollut jo pitkäaikainen kesäloma. Tässä kesämusiikkia heille. Normi
töihin mene. Ne mua tarvitsella terveisin täysin olla. Noin päivän nurmikolla. Minä ja mun rammikolla. Väli rauhan rintamalla. Terveisin täysin olla. Ja sitten uuvee vaan sieltä. Pumppaa, pumppaa. Ysäriä, ysäriä. Emmä huoli, emme huoli. Kaikki kääntyy paremmaksi. Ja radiossa kyseltiin jo, ollaan tämä kyllä poikki. Emme mennä mihinkään, ei täällä lähde kukaan pois. Kuin kautta kirkkomaan ja takas kuumentelemaan. Meidän liivä, kosto olkoon. Meidän liivä, kosto olkoon. Normipäivän nurmikolla. Kesäistä pojumusiikkia. Mun piti Tinko tässä välissä spiikkailla, kun tytöt lähti. Vähän vaihtelee. Pitkä spiikki ja pitkät askeleet. Pitkä spiikki. Mitäs sä Tinko täällä teet? Joo, ei tässä näkään pitkiä puheita tarvita. Ei. Tosiaan mä olen juhlimassa täällä mestismestaruutta KK on sellaista. Mä luulen, että täällä on pari muutakin. Ketkä kaikki tuli tänne tänään juhlimaan? Tuolla aivan ikkunan vieressä, Trivingsin ikkunaan nojailee Markus Laaksonen, jäähallin kultainen ääni. Nostas Markus kädet ilmaan siellä nimittäin. Markus on tehnyt tästä seuraavasta kappaleesta hitin, vaikka se julkaistaan vasta tämän viikon perjantaina. Oliko se Tinko tää biisi tää? Heitä sikaa, heitä sikaa. Mitä? Näin se menee. Hei Kouvola! Pistetäänkö hanskat kattoon? Susta kuulla vielä, jos sen sä päätit siellä, nyt suolla missä kerran rämmittiin. Ei tarvitse auttaa, vuosi vaikka hauta, niin vaimättä hiltä selvittiin. Koskaan palaudussa täältä matkataan, Suomen seuraa kuin hänen laivaa. Joudut sietämään tuhat asiaa, silti teet mitä rakastaa. Haalari hommia ennen uudishommia.
Ihan hyvin joo. Vähän mennessä mennä selät sakasi. Onks sulla joku kysymys yleisöltä? Ei mulla muuta kuin tää. Nytten poju poika saunon, niin saadaan tää yleisö repeämään. Jumalauta! Kaikki sitten lähtee. Ja täytyy sanoa, että on ollut suuri kunnia tän biisin jälkeen, kun tän tein. Ensiksi se lähti kauppatorilta tää mun homma liikkeelle. Seuraavana vuonna oli Jypin mestaruus mun kotikaupungissa Jyväskylässä. Siitä viime vuonna sain nauttia aivan uskomattomasta Pori Ässien mestaruudesta. Ja nyt täällä teillä Kouvolassa on aihetta juhla. Ja tää on mulle kunnia, että on saanut tänne tulla. Ja nää juhlat toivon mukaan jatkuu vielä teillä pitkään. Mulla jatkuu sunnuntaina toivon mukaan. Meillä Jyväskylässä Happea pelaa Salibandy Liigan finaaleita jäähallissa. Ja on voiton päässä Suomen mestaruudesta, historian ensimmäisestä Suomen mestaruudesta, ja Tikohan siellä mun kanssa häärii. Tiko joutuu nimittäin, jos mestaruus tulee, niin roudaa keikan jälkeen. Mä en roudaa metriäkään. Aha, tästä ei ollut mitään puhetta etukäteen, mutta otetaan molemmat kädet ylös siellä yleisössä. Kohta nimittäin taputetaan. Ja lauletaan. Onks KK valmiina? Hä? Ja käsiä yhteen, come on! Oli ystävi, aivan peltikin. Nyt on teljetty herrojen vitriin. Ennen joulua silmänsä raottaa. He meillä varmuutta uudesta kodista. Muutama kuukausi täytyy se skarpata, kunnes on tullut sen aika juhlia. No miten Kouvola laulaa? Nyt poika saunoo, se kylpe se laulaa ja huutaa. Kannusta champagnea. Mitä? Meidän poika on tullut kotiin. Nyt poika saunoo. Alka kellosta loppua tiima. Vielä viimesi tosi koitoksi. Yhden levon tonne juuri päästäkin. Vaihtu vuosittain ystävät naamat. Kohta poika he syleillä saavat. Nyt kapteeni käsille nostaa. Halaa suutelee kun ravaa lastaa. Sitten lauletaan. Nyt poika saunoo. Se kylpäisen laulaa ja huutaa. Kannusta champagnea. Meidän poika on tullut kotiin. Poika on tullut kotiin, on tullut kotiin, vielä aikaa sotiin. Ja nyt täytyy lähteä! Nyt poika saunoo, se kylpä, se laulaa ja huutaa, kannusta champagneaa. Meidän poika on tullut kotiin, nyt poika saunoo, se valvo, se liikkuu ja rällää katselemällä. Meidän poika on tullut kotiin. Jättiä, nyt poika saunoo, se kylpä, se laulaa ja huutaa.
Tuos poika tänne, onks Tikolla kännykkä mukana? Kiitos! Otetaanko selfie? Tietenkin, otetaan selfie. Poika tänne näin ja... Kaikki kääntyy toisinpäin. Tiko, ota sieltä. Kaikki pelaajat kääntyy tänne päin. Ja jos sä oot vähän pitempi voisit olla, niin saisit hyvän kuva. Joo, kyllä se täältä tota... Ja kaikki kouvolalaiset ostaa kans. Ainahan nyt yksi selfie pitää ottaa. Vähän on paha vastavalo täällä, mutta... Mennään vähän, tuolta tulee ensiksi. Kauheesti savua ja kaikkea, mutta yritetään nyt edes. No niin, kaikki siellä kädet ylös myös yleisössä. En minä tiedä näkeekö näistä mitään näistä kuvista, mutta onneksi täällä on ammattikuvaajakin niin kuin Jaope paikalla, niin saadaan hyviäkin kuvia. Kyllä, poika on tullut. Ammattilaiset. Hei, yksi laulu jäljellä näitä juhlia. Ja tämän biisin osaatte kaikki. Pelaajat osaatan kaikki. Poika osaa. Poika osaa. Ootteko te pojat muuten käyttänyt tota uima-altaassa? Kävikö? Silloin kun Suomi voitti maailmanmestaruuden, Pihlströmin Antikas laitettiin sille uimapuku ja se oli Sokos Hotel Jyväs oli hovin uima-altaassa parisen tuntia. Se osaa uida joo, uppotukki. Hei! Onko sulla asiaa? No, mä voin sen verran kertoa, että kyllä toikin poika osaa uida. Että se on uinut aika montakin kertaa jo. Tässä on kesäkelit tulossa, kullan keltainen aurinko paistaa. Otetaan viimeinen biisi vielä kouvolalaisille. Saatte olla ylpeitä näistä äijistä. Poju kiittää! Mahtavaa, että olitte täällä näin paljon. Paljon tsemppaamassa ja koko kauden olette tsemppanut tätä joukkuetta. Ja mulla on semmonen meininki, että pelaamalla liigaa! Valtakunta arvostaa. Ja naiset, kädet ylös, kaikki naiset! Keitä ne on ne sankarit? Sellaiset sankarit naiset, jotka tosi pystää palkintonsa saa. Ja Kouvola laulaa ja pelataan! Me ollaan kuvan sankarin naiset, jotka kauneudellaan kaikki luvovaa. Keitä ne on sankarit, sellaiset sankarimiehet, jotka jukuritkin tietää kumoa! Me ollaan sankareita kaikki, kun oikein silmi. Me ollaan sankareita elämän.
se menee. Paju kiittää! Kiitos KK ja Kouvola! Ota nyt vielä kerran, on vain, mikä se oli? On vain yksi joukkue, koko, se on koko. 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 Kiitos Isalle, se on huikeassa kunnossa, täytyy myöntää. Hyvin menee. Mutta nyt te varmaan se isoin kiitos kuuluu teille, hei. Joukkue haluu kiittää. Kiitos KK, oikein mukavaa illan jatkoa. Ai niin muuten.